tänne kesämökkipaikalle, mistä me sovittiin ja puhuttiin vähän, että täällä on tää pariskunta odottelemassa, että he on nyt tällaisen ihanan kesämökin löytänyt. Ja me nyt tämmötä pientä pintaremonttia tultais tänne tekemään, niin mennäänpä vähän haastattelemaan tätä pariskuntaa. Sä voit samalla kuvata tätä ihanaa viljaa. Tässä näkyy nämä maisemat kaikki. Ihanalla pihaa on laitettu näkyssä. Täällä on niinku tosi tällainen luonnon rauha ja kaikkea. Siellä se pariskunta jo oottelee. Noniin, moi, moikka! Kiva nähdä, tosi ihana paikka. Ihana paikka, luonnon rauha, ei mene liikennettä läheltä ja tosi kaukana nyt kaikki maailma tässä. Se on ihana luonnon rauha täällä. Tää on aina ollut meidän unelma. Me vuosi sitten niin ostettiin tää. Tää oli aika kallis. Tätä ei nyt yhtään rempattu, mutta tää on ihana. Tää on oikeesti siis me niin kiinnostuttiin tästä kauas. Muutettiin tänne. Joo, tää ei oo enää mikään kesämökki, vaan Niin, me ihastuttiin tähän niin kovasti. Kyllä me sit tänne ajettiin. Joo, kun mä näen tää koko miljoonetta tällainen, mä ymmärrän kyllä ihan täysin, että niinku myitte sydämeen. Siis munkin sydän niinku lyö niinku boom boom boom, kun mä näen tän. Mut sit mä niinku näen mielessäni, että pikkusen, tiedätkö, vähän niinku pikkusen niinku pesee noi ikkunat, laittaa verhot, joku pikku matto tohon rappusille, oveen ehkä pikkusen pari lautaa lisää. Hiukkasen hometta rapsuttaa tosta alhaalta ja katolta pari oksaa pois, niin vitsit me saadaan tästä ihan upea mesta. Sitten meidän talossa on jotain pari semmoista kohtaa, mitä me ei haluta ollenkaan, että rempataan. Niin? Eli just sit tää niinku, että näiden rappusten ja tän oven pitää olla just näin. Se on Okei, Se on joo. homettunut siihen kiinni noihin rappusiin se ovi. Se on täydellistä. Ja me ei Sitä haluta me siis ollaan tänne, juuri haluttu. me ei haluta tänne mitään ikkunoita, että täällä on kunnon tuuletus. Ja toi katto niinku, Niin. me haluttiin vihreä katto. Niin. Me Ja vähän kasvatettiin sitä samaa. koristeltiin, että me vähän heitettiin tommosia oksia tonne katolle. No okei, mä nyt niinku, mä hahmotan nyt tätä teidän visioa tässä, kun mä kuuntelen, mä niinku otan huomioon nämä teidän toiveet ja mä ajattelin, että no ehkä sitten laitetaan vaikka pari kukkapurkkia, pari kukkaruukkua tuohon, amppeleita ja silleen. Niin sitten kato, sit se on niinku ihan bueno. Joo. Et itse asiassa tää teidän remontti olisi nyt niinku valmis. Onnea uuteen kotiin! kiitos. Tosi kiva, pidetään bileet sitten Pidetään, kerralla. joo, Kiitos. kiitos. Juu, heippa! Ei ole seuraavaan kertaan.